kristillisen avioliiton perusta. Sellainen rakkaus ei etsi omaa etuaan, vaan toisen parasta. Tänään yhdessä teidän kanssanne ja teidän puolestanne rukoilemme Jumalan siunausta avioliittoonne. Siunaus on onnea. Sekään ei kuitenkaan ole vain tunnetta. Siunaus saa olla syvä ja täyteläinen elämän sisältö. Rukous saa olla yhteinen mahdollisuutenne niin onnen hetkinä, koettelemuksen päivänä kuin tavallisessa arjessakin. Antakoon Jumala siunauksensa, kun tahdotte rakastaa toisianne tässä avioliitossa. Dear Katja and Isaac, dear Christians, God Himself has set up marriage in the dawn of creation. Our Lord Jesus Christ has emphasized the value of marriage by saying, "What God has joined together, let no one separate." Take care then of your marriage. When you do so, it can bring happiness and blessing into your life. Be humble and show honor to one another, so that the bond between you might persist in everyday married life. Let Christ come into your home. May God's word be a light to your path as you travel on together. By His word, His Spirit can work in your hearts and make your love firmer and deeper. Remember the opportunity to pray. Praise God's goodness in days of joy and trust His help in times of adversity. The Apostle exhorts Christians to bear one another's burdens. Share then the joys and sorrows that the life brings along. Apologize when you are at fault and be ready to forgive one another. Serve one another with the gifts you have received from God. Faithfulness, love, and faith in God lay a lasting foundation for your marriage, enabling you to experience the blessing that God has promised to a husband and wife. You have come to ask for God's blessing on your marriage. Will you, Isaac Oyatokun, in the marriage into which you have entered with Katja Kaarina Hyypiä, show her faithfulness and love in need and in plenty, in sorrow and in joy? I do. Will you, Katja Kaarina Hyypiä, in the marriage into which you have entered with Isaac Oyatokun, show him faithfulness and love in need and in plenty, in sorrow and in joy? The rings.
Rukoilkaamme sen liiton puolesta, jonka merkkinä nämä sormukset ovat. Kaikkivaltias Jumala, sinä itse olet rakkaus ja siunaat niitä, jotka turvautuvat sinuun. Ota suojelukseesi tämä liitto. Auta Katjaa ja Aisakia elämään avioliitossaan pyhän tahtosi mukaan, pysymään toisilleen uskollisina ja palvelemaan toisiaan kiitollisin mielin. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Amen. Almighty God, you are love and you bless those who put their trust in you. Take the covenant between these two people into your care. Help Katja and Isaac to live in their marriage according to your holy will, to remain faithful to each other and to serve each other with grateful hearts. This we pray for the sake of our Lord Jesus Christ. Amen. Rakkaat ystävät, te olette solmineet avioliiton ja luvanneet rakastaa toisianne myötä- ja vastoinkäymisissä. Polvistukaa ja ottakaa vastaan siunaus. Jumala, taivaallinen Isä, antakoon teille ilonsa ja siunauksensa. Jumalan ainoa poika, olkoon hyvyydessään teidän kanssanne niin ilo kuin muuten päivinä. Jumalan pyhä henki asukoon teissä ja vuodattakoon lakkaamatta rakkautensa teidän sydämiin. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you. Rukoilkaamme yhteisen esirukouksen sanon.